vakaumuksensa puolesta kaatuneiden muistomerkki on Eino Räsäsen käsialaa ja sen puuhamiehenä oli kaupungin talon vahtimestari. Nyt meni nimi mielestä. Mä sanon sen teille kohta. Ja tätä muistomerkkiä rahoittamassa oli tehtaat, seurakunta ja monet yksityiset antoivat rahaa tämän muistomerkin pystyttämistä varten. Tähän on ympärille haudattu mun tietojeni mukaan satoja. Oliko tämä virallista hautausmaata silloin 18? Sillain niin kuin muualla on ollut hautausmaan ulkopuolelle haudattu 18. Joo, tämä on ollut. Joo, mutta tämä on ollut sitten jo. Joo. Niin. Onko sulla tietoa siitä, että paljonko tähän on haudattu? No mulla on semmoinen tieto, että noin 100. Joo. Ja nimiä ei löydä mistään? No ei löydä mistään.